Mä oon Kari Piiranen ja pelaan U20 maajoukkueessa. Patjoissa tää on Warriorin G5-set. Onko tää nyt uusita mallia, mitä nyt voi olla Warriorilta? Ja sitten väritykseltä aika tämmönen perussetti, että paljon valkoista ja sinistä. Tietenkin kun Suomi värit, niin... Että tää takapuolella näkyy aika tämmönen perus Warriorin kiinnitysjärjestelmä, että en mä nyt tiedä näistä mitään sen enempää. Oikeastaan ainoa speksi tässä on, että saatiin tällaiset, nämä on kovagoolia, nämä kärkinarut, että on käyttänyt pari jäätä ja tekenyt. Nämä on 3,5 plus puolitoista ja olisiko nämä extra stiffit, että ei ihan ole löysänä, että tykkää vähän semmosesta. Teemme längeistä. Et tässä me Warrioressa on ollut yleensä aika ylös asti toi suojus, että me Tapparassa leikattiin toi aika matalaksi, ettei se nyt jää tolppaan kiinni, kun menee reverseen. Että se huomattiin aika nopeasti, että se pitäisi leikkaa pois. Mutta ei oikeastaan muuta, että sitten otettiin vaan tästä tää läppä pois. Ja muutenhan tää on ihan peruskamaa. No, nää räpylät on nyt samaa mallia, että G5. Samalla lailla nää värityksetkin on mennyt, että sinistä vähän kaikkialla ja muuten valkoista. Ja on kyllä tykännyt ihan hyvin, että on kuullut vähän, että menee vähän huonoksi jonkun ajan päästä, mutta nämä on kyllä pysynyt hyvänä, että ei ainakaan tullut läpi, mitä vaikka mun viime kauden kamoissa tuli ongelmaksi, että vähän kiekot meni läpi. Millaiset kämmenet noissa? En ole ihan sata varma, mutta kyllä mä uskoisin, että yksi on game ready ja yksi on practice. Ainakin näin huoltajat sanoi, että toinen on vähän löysä. Niin, että kyllä nämä molemmat ihan hyvin nämä ainakin menee kiinni. Että en mä sitä huomannut, että olisiko ollut mitään ongelmaa siinä, että menis kiinni. Niin se praktis. Niin. Että olen kyllä ihan tykännyt, että tässähän Warriorellahan se juttu, että ei ole sitä remmiä, mitä normisti CSM:ssä tai Powerissa olisi. Että se vähän tuntui erilaiselta aluksi, mutta kyllähän siihen nopeasti tottui. Että eikä ollut sitä pelkoa, että jos tulee vaikka vähän kovempi lämäri, niin ei lähde räpillä mukana. Joo, kilvet on samaa mallia, eli G5 samalla grafiikalla. Ja nämä taitaa olla large, eli vähän isommat kuin normisti. Normisti, että tykkää osaa vähän löysempi eikä niin tiukka. Ja sitten ei oikeastaan näissä muita saanut mitenkään speksattua, että mä tykkään, että ihan tavallisesti on ja vähän löysempi. Saa kivasti ohjaa kulmaa kiekkoa. Miten kilpiliima lähtee tämmöseen varjoon? No en mä tiedä, mutta Krisu Heljangolle terveisiä, että hän vetää aina joka reenessä kilpiliimaa vähintään kerran. Että pitää varmaan kysyä häneltä sitten. Joo, no luistimet on tämmöset True. Onko nää nykään True? Tai VH, nää on ainakin mitä mä oon tiennyt. Että nää on tämmöset customit, että nää on laittanut suoraan jalan. Piti käydä jossain paikassa. Ja kuvasi jalkaa ja sitten tuli tämmönen hallille. Olen kyllä tykännyt, että vähän
aikaisemmin kun on ollut Bauerin luistimia tai CSM luistimia, niin aina välillä on sitten tuntunut jalassa vähän ikävemmältä, niin nämä on ollut tällaiset mukavimmat vaihtoehdot. Näistä mä oon kyllä tykännyt, että näissä oikeastaan terät on vähän korotetut, että Tampereelta sain nämä terät, että tykännyt teristä tosi paljon, ne on ollut hyvät. No, just sitä, että Kanadassa pelatessa, että siellä haluttiin, että pysytään peliasennossa koko ajan, mitä nyt Suomessa on aikaisemmin haluttu. Että nykyään Suomessa halutaan, että pysyn vähän pystymässä, että sieltä tehdään, että ne just, en tiedä, että mistä ne on keksinyt se, että koko ajan peliasennossa, mutta siellä ne haluaa, että pysytään peliasennossa, että pystyy liikkumaan sitten nopeammin, mutta mä oon itse tykännyt sitä, mitä Suomessa nyt on laitettu sisään, että vähän pystymässä ja sitten siitä on vähän helpompi sitten liikkua edestakaisin. Miten sä sytyit siihen T-potku-ideologiaan, että tehtiin paljon T-n kautta siellä? Kyllä se oli ihan hyvä, että pääsi liikkumaan nopeammin kuin sivuttaa siirrolla. Että sivuttaa siirrolla on kumminkin vähän semmosia niin sanottuja ongelmia, että välillä jää toinen jalka vähän niin kuin liian matalaksi ja välillä sitten ei ihan riitä se potku siihen, niin että T-potkulla sitten saa se vähän niin kuin molemmat ongelmat pois siitä ja sitten onhan se vähän niin kuin nopeampi vaihtoehto kuin sivuttaa siirrolla. Mutta sä oot kokenut sitä ongelmaa, että pakkahajoksi kääntää pois tavallaan? No kyllä se tietenkin alussa, kun ei ollut ihan tottunut niin paljon T-potkun käyttöä. Että kyllä siinä piti vähän niin kuin taistellakin, tuli, jos tuli oikein nopea syöttö. Mutta sitten kyllä se pitää vaan hakea sen rytmi siihen, että kyllä se tulee sieltä. Joo. Että sitä haetaan sitten aika paljon, että Kanadassa just painotettiin sitä, että ei saisi käyttää sivuttaa siirtoa oikeastaan ollenkaan. Ellei niin kuin pelaaja tule ihan yksin sieltä. Ja sitten vähän niin kuin vaihtaa sitä laukaisukulmaa, mutta muuten pitää käyttää T-potkua. No mitäs nyt sitten? Oot palannut Suomessa tai pelaat nyt Suomessa, niin joo. Miten nyt sitten? No, nyt näykinkaan me ollaan vähän juteltu, että ei sitä oikeastaan tarvitse käyttää kuin ihan, jos tuntuu siltä, että se on aika paljon sitä, että miltä tuntuu niin kuin itsestään, että mä oon tykännyt siitä T-potkusta käyttää aika paljon, että sitä mä oon nyt käyttänyt ja välillä sitten improvisoinut, että tulee sitten sivuttaa siirrolla. Näistä läpistä vielä, että nämä VHS:sta kysytään aina, että minkälaiset läpät haluaa, että mä oon ottanut mun mielestä nämä on ehkä vähän jäykemmät kuin normi. Mulla oli Kanadassa vähän semmoinen ongelma, että nilkkojen kanssa, että puristi vähän liikaa, niin sitten nämä oli ihan semmoinen hyvä vaihtoehto siihen, niin ettei nämä purista luistin siitä nilkan kohdalta. Tämä on kyllä tykännyt paljon. Ja tämä on hieno semmoinen, että saa vähän vaihtaa noita läppiäkin. Tänähän saa tästä helposti irti, kun tämä on tarralla kiinni. Että nämä on vähän kulunut, että näähän voisi vaihtaa nytkin. Muutenkin heidät vähän jälkeenpäin läppää. Mm. Vaan niin kuin Taponen on täällä näin. No maskista sen verran, että halusin vähän semmoisen, että viime vuosina itse halunnut suunnitella ne, mutta tänä vuonna en oikeastaan jaksanut edes miettiä, kun ei oikeastaan tiedä, että mitä sieltä voi tulla, niin halusin vaan sanoa Vallille, että paljon on Tappara-logoa ja oranssia ja sinistä, että sieltä nyt tuli tämmönen. Olen ihan tyytyväinen ollut, että nyt mä oon vasta päässyt käyttämään tätä, kun edellinen kun tuli, niin oli pikku semmonen tilausvirhe, että sieltä tuli vähän semmonen liian pieni maski. Että nyt tää on oikein kokoinen, niin pääsee käyttämään. Ja tässä on mulle uusi juttu, että tää ristikko on nyt vähän tämmönen normaali ristikko, mitä nyt voi sanoa, että mä joudun käyttää Kanadassa semmoista kanahäkkiristikkoa, niin siihen pitää kans tottua. Oon kyllä tykännyt nyt tähän asti vielä tästä ristikosta, että saa nyt nähdä, miten lähtee. Sitten täällä takana ainoa customi, mitä mä pyysin, että on Venäjän ja Suomen lippu takana, kun vanhemmat on. Mutsi on Venäjältä ja faija Suomesta, niin kunnioitetaan perinteitä sitä kautta.
olit viime vuonna mukana ja pelasit yhden matsin. Joo. Niin kerro vähän nyt toista kertaa lähet, mitkä tavoitteet sulla on kisoihin. Joo, että niin kuin sanoin, että viime vuonna pääsin pelaamaan yhden pelin Kazakstania vastaan. Että se oli hyvä kokemus siellä, niin harmi, ettei tullut mitalia kotiin. Että. Mutta joo, että tänä vuoden kisoit, että tuntuu vähän semmoisella rauhallisemmalta meininkillä kuin viime vuonna. Että viime vuonna oli vähän sellainen, että lähdettiin vähän kattelemaan. Tänä vuonna tuntuu siltä, että meillä on oikeasti mahdollisuus päästä pitkälle ja tällä joukkueella. Vähän rauhallisemmat fiilikset kuin viime vuonna. Näet sä, että siitä on hyötyä, että sä oot viettänyt 2 vuotta Pohjois-Amerikassa. Joo. Pelataan siellä. Joo, että varsinkin kun pikku kaukalassa on, niin kyllä vähän tietää ne jutut, että miten lähtee kiekot vaikka ränniin tai mistä voisi tulla eniten laukauksia. Että kyllä se oppii vähän niin kuin täälläkin, että tietää, että missä kohdassa kannattaa olla ihan asennossa ja missä voi vähän olla pystymässä. Että tällaiset pikkujutut, niin kyllä ne varmaan näkyy sitten pelissä. Hyvä. Kiitoksia ja tsemppiä kisoihin ja ensin kisoihin valmistelussa. Kiitos.